No niin, eli tässä videossa mä vähän kerron tästä CVn tekemisestä englanniksi ja käydään läpi sellaiset pääkohdat, mitkä tarvitsisi tietää, jotta saa sen CVn siistiksi ja selkeäksi ja semmoiseksi, että sieltä nopeasti se mahdollinen uusi työnantaja löytää ne tarvittavat asiat. Eli täällä vasemmassa yläkulmassa niin tietysti nimi, osoite ja muut osoitetiedot ja sitten puhelinnumero ja sähköposti. Ja puhelinnumero sekä sähköposti, niin nämä tietysti englanniksi ja puhelinnumero kansainväliseen muotoon. Ja sähköpostin olisi hyvä olla sellainen niin kuin virallinen sähköposti, että ei välttämättä mikään semmoinen niin kuin vapaa-aikaan liittyvä tai tämmöinen, vaan ihan se, vaikka se koulun sähköposti on tohon oikein hyvä. Ja tänne sitten otsikko, eli tämä Curriculum Vitae, joka on siis latinaa, eli CV. Ja sitten tähän päivämäärään myöskin kansainväliseen muotoon. Eli ei tähän muotoon, että se olisi niin kuin näin. Et nyt kun harjoitellaan tämä kansainvälinen muoto, niin laitetaan toi päivä, sitten kirjoitetaan August, esimerkiksi näin. Se olisi tämä kansainvälinen tapa. Koska jos siinä on sitten 8.9. niin, ja ei ole kirjoitettuna tuo kuukausi, niin ei välttämättä sitten tiedä, että onko se, jos ajatellaan, että se olisi vaikka näin. Kun Briteissä ja Jenkeissä tulee kuukausi ensin tai päivä ensin, niin tästä ei nyt tiedä, onko tämä elo vai syyskuu. Niin sen takia sitten laitetaan tähän. Eli nyt olisi tässä pian tulossa tällainen päivä. Anteeksi, niin laitetaan sitten tollaista. No sitten aloitetaan tästä personal details, eli henkilötiedot. Ja nyt, jotta te saatte nämä kaikki tähän samaan, niin ei näpytellä niitä suinkaan välilyönnillä näin, vaan laitetaan se täältä kuukirjaimen vierestä tabulaattorilla suoraan tuohon samaan kohtaan, niin silloin tämän saa tässä nämä kaikki menemään tästä samasta kohtaa niin sillä näppäimellä kuukirjaimen vieressä. Se tieto löytyy myös tuosta. Eli name, date of birth ja education. Tässä on meidän koulun nimi englanniksi. Ja sitten tässä alkaa tämä tutkintonimike. Ja tämä tarkastetaan sieltä opetushallituksen sivuilta. Näitä linkkejä löytyy sieltä kurssitehtävistä tuolta blogista. Ja se voisi mennä niin, että tässä sivulla, tällä rivillä on tässä tämä tutkintonimike ja sitten koulutusohjelma. Ja nyt tässä CV-mallissa tässä on kyse leipurikondiittorista. Ja jos on esimerkiksi aloitettu 2014, niin se voisi lukea tuossa noin ja sitten jättää avoimeksi tai sitten ihan laittaa sen arvioidun valmistumisvuoden tuohon alle. Ja sitten siellä voisi olla se peruskoulu, mistä on valmistuttu, ja muistakaa, että ei tule näitä Tiirismaan Comprehensive School. Silloin siinä on niin kuin tavallaan yhdistetty suomea ja englantia, eli se on vain Tiirismaa Comprehensive School. Päättötodistus on englanniksi School Leaving Certificate. Tämä sana on tässä se todistus. Ja sitten se aika, jolloin se on saatu. Ja työkokemus noudattaisi tämmöistä kaavaa, työpaikan nimi, työtehtävät sulkuihin työpaikan nimen alapuolelle ja sitten ajanjakso. Ja nämä myös kansainväliseen muotoon nämä ajanjaksot. Silleen, että siitä nopeasti erottaa milloin siellä työpaikalla on oltu töissä. Ja sitten tuohon alle voisi vielä mainita sulkuihin, jos se on työssä oppiminen, niin sitten siihen voisi kirjoittaa, että on the job learning ja jakso period siihen perään. Ja sitten tätä samaa kaavaa vaan enteri tuohon väliin, että ne erottuu toisistaan, että
ei yhteen pötköön näitä. No sitten siinä voisi olla computer skills ja word processing, Excel, mitä vaan tämmöisiä tietoteknisiä taitoja. Jos on Photoshopin käyttöä tai videoiden editointia, ihan mitä tahansa, niin ne kaikki kannattaa listata tuohon. Ja sitten kielitaidosta niin äidinkieli ensimmäiseksi, eli mother tongue, tarkoittaa äidinkieli. Ja sen jälkeen vahvin kieli ja sitten siitä heikompaan allekkain. Eli tässä esimerkissä niin tämä French, ranska olisi kaikista heikoin näistä. Eli siinä on erinomaiset taidot, hyvät, ja tämä satisfactory olisi tyydyttävät taidot Saksasta tässä mallissa. No sitten voisi olla activities, harrastuksia, kiinnostuksen kohteita, kaikkea sellaista, mikä hyödyttää siinä työnhaussa. Ja sitten vielä lopuksi lisätietoa, mitä tahansa lisätietoa, joka hyödyttää siinä työnhaussa, niin tuohon kohtaan.